lähelle mennään, lähelle mennään tuota pulpullin rajaa. Katsotaanpa ja kuunnellaan, mikä on tarkka mitta tälle vedolle. 94-41. 94-41. Ja näin liikkeellä sitten. Heikki Ritakasari ja Pikku Musta. Se on Paul Pool. No niin, sieltä sitten Tuomas lähtee Pikkumustalle ja avaa tämän pulloffin. Ja mikä biisi soi taustalla, Tuomas vie naiset saatille tänään, joten niin kuin hanaa. Näin. Loistava startti. Tuossa huomataan taas, kun lavettilla. 84-41. 84-41.